mundi, niin Suomen virallisen lista ykköspaikka paikka tuli taas ja näin, mutta millainen tilanne teillä oli nyt julkaista levy tällä hetkellä, niin kuin sanoittekin, nyt on paljon aikaa. Mitäs nyt minun pitää kertoa jotenkin takaperi, ettei synny väärin käsityksiä. Kysyin studiossa, kun oltiin viime vuoden lopussa, kysyin levyyhtiöltä, että jos käy pahasti, että näyttää, että ei pääse keikoille, niin voidaanko siirtää levyä, levyjulkaisua. Nyt kun ei siirretty sitä, niin hyvä, että ei siirretty, koska saatiin ihmisille musiikkia, mutta kyse jännitti myös siitä osin niin kuin siis erittäin paljon, että niin kuin, siis uuden musiikin julkaisu jännittää aina vähän se, mutta että nyt oli se konkreettinen, että päässäänkö me esittämään sitä levyä, koska se on iso osa sitä levyn julkaisuprosessia. Se pelotti silloin studiossa, että jos se julkaissaan ja ei päässä keikoille, niin unohtaako ihmiset sen levy ja kaikkea tällaista. No nyt sitten se julkaistiin ja me päästiin onneksi soittamaan tuollainen live-striimi sen kanssa, joka toteutettiin niin kuin, just niin kuin itse haluttiin ja näin, mutta toki edelleen odottaa, että pääsisi soittamaan niitä biisejä livenä, koska se kuuluu tuohon levyjulkaisukulttuuriin. Joo, tämä striimikeikka oli menestys varmaan joka suhteessa, mutta millainen kokemus se teille oli niin kuin muusikoina? Tämä oli kolmas striimi, mitä ollaan tehty. Oma kokemus suorista lähetyksistä ja siitä, että se radioidaan tai televisioidaan, niin kun on käynyt pari kertaa joku esitys, niin se onhan se nyt ihan kauheata ja siinä on ihan erilainen lataus ja jännitys kuin sitten mitä pitäisi olla. Eli tämmöinen totuttu keikka, niin se on kammottavampaa. Ja tosi tarkkaan mietittiin, että tehdäänkö ja missä muodossa tehdään. Et melkein oli nyt siis ihan puhe on pakosta, että eihän tämä nyt herkkua. Sitä joutuu treenaamaan vielä tavallista enemmän, koska me haluttiin tehdä ihan niin tämmöinen tavallaan ehkä niin TV-lähetysmäinen pohja tälle rakenteelle. Se on ihan eri asia kuin se, että me saadaan kävellä polleena johonkin lavalla ja soittaa siellä musaa. Ei mielellään tekisi, mutta toisaalta meitä kulttuurityöntekijöitä kuritetaan nyt niin paljon, että jos sitten taas tiennesti olisi siitä kiinni, niin minä voisin tehdä vaikka joka päivä. Kyllä se varmaan samalla linjoilla Hyrysen kanssa kyllä. Ne kaksi ekaa viime vuonna tehtyä striimiä oli ehkä vielä enemmän pelottavia, ja niissä taisi olla se formaatti sellainen, että me oltiin ikään kuin oikealla keikalla, oikealla lavalla, mutta sitten sieltä vaan puuttui se yleisö. Se oli todella omituista. Se oli kuvattu suurimmaksi osaksi muistaakseen kanssa niin kuin yleisön suunnalta. Se oli, niin varmaan kun näitä tehtiin kaksi, toisen keikan jälkeen taisin kysyä pojilta luvaa ja ilmoitti keikkamyölle saman tien, että ei enää ikinä striimikeikkoja. Mutta nyt kun tämä oli tosissaan meidän itse suunnittelema, itse toteuttama homma, niin, tai siis Akun tehdas vastasi toteutuksesta kyllä, mutta siis että saatiin suunnitella tämä niinku just sellaiseksi kuin haluttiin, niin tämä oli ihan miellyttävä tehdä. Ei se ole tietenkään sama kuin livekeikka, mutta jos sit toinen vaihtoehto on tämä, niin tällä lailla kyllä. Miksei? Levy oli sitten varmaan suurin piirtein valmis viime vuoden lopulla, mutta vaikuttiko tämä nykyinen korona-aika niin tähän levyn tekoon sitten jotenkin, että tuohon musiikin kirjoittamiseen tai nauhoittamiseen? Olisiko tämä sävelletty kokonaan viime vuoden puolella? Ja sanotettu. Niin kyllähän se näkyy silloin. Toki. Se oli fiilikseltä, oli studiotyöskentely oli tosi hyvä. Oli tosi mukava mennä Petraksille. Vähän niin kuin semmoiseen isolle mökkihuvilalle olisi mennyt hyvien ystävien kanssa ja saanut viettää siellä pitkään aikaa ja tehdä taidetta. Niin oli ihan todella hyvä olla. Ja sitten siihen varmasti siis vaikutti korona siinäkin, että kun oli rajoituksia ja muita ollut jo pitkään. Ja
ja näin. Ja tietenkin ilmeisesti sitten, niin kuin kaikki kuulee, niin varmaan levyllä käsitellään myös sitten jotain tuohon ajanjaksoon 2020 liittyviä ahdistuksiakin ja tämmöistä, mutta ja sitten varmaan ylipäätään se, että me saatiin tehtyä tuo levy, tai niin kuin sellainen, että nyt on huomannut, että kun pitäisi nyt vaikka tehdä jotain musaa, niin on se pitu hankala. Hirveän vaikea löytää motivaatiota, tarttua kitaraa ja koettaa tehdä, tai jos ei musiikkia, niin jotain muuta luovaa toimintaa, niin vaatii näinä aikoina vähän ekstra panostusta, mutta oli hyvä, vittiläinen, siisti. Me haluaisin takaisin studioon. Kyllä. Siis varmaan, niin se on jännä, olisi nähdä, että olisiko se, millä tavalla levy olisi erilainen vai olisiko se erilainen, jos ei olisi ollut koronaa. Että kyllähän toi viime vuonna, kun kaikki peru ja bänditoiminta oli lähinnä vittu jotain apurahahakemusta täyttämistä ja vanhojen muistelua, niin olihan se sellainen valopilkku siellä vuoden lopussa, että vittu, tätä ei vie kukaan meiltä pois. Jos vaan pysytään terveinä, niin studioon mennään. Niin oli siinä. Se oli todella tärkeä asia ihan niin kuin mielenterveyden kannalta viime vuonna, että päästiin sinne. Ja toi on totta, että nyt olisi vaikea kuvita, että minkälainen levy olisi. Että mistä siinä laulettaisiin ja mikä se yleis äänitysfiilis olisi ollut, että jos kaikki olisi vain jatkunut ennallaan, tehdäänpäs nyt 9. levy, niin nyt ei ajattele itse asiassa, nyt kun se mielikuva on sellainen, että tämä ei ole vain 9. Staminan levy, vaan tässä on oikeasti nyt, tämä on joltain tietyltä erikoisajalta, että tämän tulee kyllä muistamaan, että tehtiinpä tämmöinenkin. Kyllä, se antoi ihan oman hyvässä ja pahassa niin kuin ihan oman leiman siihen päälle. Joo, ja vaikeudet nyt ei ole tietenkään vieläkään ohi, että se on varmaan turha kysyä mistään konkreettisista tulevaisuuden suunnitelmista, mutta miten vaikeat se niin kuin on, tai miten sitä pystyy edes tällä hetkellä suunnittelemaan niin kuin noita musiikkihommia eteenpäin? En tiedä musiikkihommista, mutta minulla on täällä taustalla just tuossa ennen haastattelua täyttelin TE-palveluiden sivua täällä. Että jos saisi vaikka päivärahaa jostain. Hän niin kuin oikeasti jotain työttömyysasioita tässä joutuu tekemään. Onhan meillä kesäkalenteri varattu täyteen keikkoja, mutta en mieti, että se on niistä toteutuu, mikä toteutuu, jos toteutuu, että on tässä pieni kyynisyys vallannut elämää kyllä, mutta että joku vaan vaikeeta tämä on. Siis, no miettii, ne on itse tehnyt, harrastanut bänditoimintaa parikot vuotta, ollut Staminassa reilu 15 vuotta. Pojat Antti, Pekka, Teppo on 25 vuotta sitten perustanut bändin. Et kuinka iso osa ihan jo identiteettiä tämä on meillä kaikilla. Niin. On tämä outoa, että tämä ei pysty nyt tekemään. Todella outoa. Asioita on tietysti tosi hankala tai mahdotontakin analysoida siinä hetkessä, kun ne tapahtuu, mutta kun te olette kuitenkin siellä niin kuin asioiden keskellä, niin onko teillä niin kuin millainen fiilis, että tuleeko niin kuin tämä muuttamaan jotenkin suomalaisen musiikkiteollisuuden kenttää? Se tuli just mieleen, että jos niin kuin ihan synkimmät mahdolliset tulevaisuuskuvat tässä maalaa, niin ei meillä ole vuoden päästä keikkapaikkoja, vaikka olisi bändit pystyssä, mutta että ei jotenkin, ehkä tähän on sen verran lamaantunut, että jaksaisi käydä ennustelemaan, koska tässä on vaan ottaa vastaan se, mikä tulee, ja toivoo, että kyllähän tätä jollain tavalla päässään vielä jatkossa, varmasti saa tulee yleisötapahtumia jatkossakin ja näin, mutta milloin. Ja sitten iso kysymys on se, että mitä tapahtuu kulutustottumuksille isolla yleisöllä, että sitten kun saa taas mennä, niin meneekö porukka kiljuen isoin joukoin katsoa esiintyjiä
ja laittaa rahaa sinne, vai onko kaikki rahat mennyt ja jengi on tottunut olemaan kotona, että sit se ei enää pääse elpymään. Mun mielestä Anna Erikssoni siitä just piti jonkun julkisen puheenvuoron, että hän uumoilee, että Suomenkin kulttuuritoiminta ei tule elpymään enää samalle tasolle. Että se ei vaan, että yksinkertaisesti nyt ajetaan niin perustavanlaatuisesti henkistä ilmapiiriä ja sitten toimintamahdollisuuksia jatkossa siihen, että ei vaan, että porukka ei enää kävisi keikoilla. Ja sehän on tietenkin, no, hittolainen, sattuu olemaan meidän, niin kuin meidän ammattikunnan päätoimeentulotapa on se, että ihmiset ostaa niitä keikkalippuja nimenomaan. Ei levyjä, eikä edes paitoja, vaan keikkalippuja. Ja sitten sitä toivoisi, että ihmisten se yleinen asenne ja tämä niin kuin jonottavat jalat toisivat heidät jälleen keikkapaikoille. Oli ne vanhoja tuttuja keikkapaikkoja tai uusia, molempia tulee varmaan olemaan. Joo, kyllähän tässä koko ajan odotellaan, että koska taas seuraava keikka siirtyy johonkin ja muuta. Mutta joo, jos mennään aiheesta vähän kevyempää ehkä, niin Kiuas Bundle on edelleen myynnissä, mutta se on bundlattu tämän Taivanlevyn kanssa, että onko ehkä jotain uutta härpäkettä näin korona-ajan kunniaksi luvassa uuden levyn kanssa. Novus Ordo Mundi Sauna. Olisi kova ulkoa. Semmoinen moderni, joku semmoinen kompostivessa. Joo. Ei ole tällä hetkellä. Tällä hetkellä ei ole kyllä. Me itse asiassa yksi päivän mietin koko hommaa, kun välillä tulee noita viestejä meidän kotisivujen vieraskirjaa, että onko lippikset loppu ja tällaista, niin vaikuttaahan tämä kaikki myös siihen, että ei, no nyt mennään taas yhy-aiheisiin, mutta kun ei ole niinku tiedossa keikkoja, millä tapahtumia, mihin näitä pääsee myymään, niin voi olla, että tuolla on varastotkin tyhjinä. Varastot ja ideat tyhjinä vähän sen takia. Ehkä. Mut hei, kyllähän tässä on myös sitä tendenssiä, että tässä on monikin yhtye ruvennut miettimään vaihtoehtoisia tienaamistapoja, just vaikka tuotteistamisella. Nyt ei viiti paljastaa yksityiskohtia, mutta sekä meillä on tulossa juttua, että sitten muun muassa kotiteollisuudella tulee yksi aika mielenkiintoinen lähipiiristä. Eli tavallaan jotain uusia myytäviä asioita, jotain uusia juttuja, mihin voi laittaa bändin logon päälle tai nimeä, myös sen pitun kalliin. Ja mikä parasta, niin ihmiset on tuntuu, että ne on tarttunut siihen, että se on tapa tukea. On meillä yksi juttu tuossa, mutta siitä ei voi vielä paljastaa. Totta, niin joo, kyllä.